No terve. Parille pesälle pitäisi lähteä vielä muurahaisapot viskaamaan. Viime viikolla kävin tai oikeastaan kaikki muut sai, mutta parilta pesältä jäi puuttumaan. Eli happo loppu kesken, niin käydään nytten viskoamassa. Tapahtuu siis silleen, että meillä on tässä tämmöisessä, mitä nämä on, pakastuspussit, minigrippipussit, tommosia siivousliinoja, ja niihin immeytetään se happo. Pari kappaletta nyt on näitä sitten, kun parille pesälle viiää, ja sitten löytyy muurahaishappoa 65% ja desimit suojakäsineet ja suojataan vielä silmätkin, niin ei roiskahtele. Sitten kun avetaan semmonen 1,2 desilitraa tänne happoa. Otetaan pussi. Lirrautetaan ne sinne. Pikkusen oli nää minigrippipussit, mitä viimeksi hommasin, niin ei ihan tuo liina pittussuunnassa meidän mahtuu, mutta kyllä se kun vähän survoo tuonne, niin saa tän nauhan tästä kiinni ja sen jälkeen niin tuo happo immeytyy tuohon liinaan, eli sitä on sellainen määrä siinä, että nuo liinat jaksaa sen immeen. Tämä happo on sellainen määrä, mikä pitää olla tonne mehiläispesille niin kuin ollakin, mutta liinoja on sellainen määrä, että ne jaksaa sen happomäärän sitten immeen. Noin. Sitten seuraava. Noin. Saistuu nyt kiinni, niin olisi ihan kätevä. Noin. Ne on valmiit. Sittenhän siinä ei muuta kuin lähdetään mehiläispesille viemään nuo. Samalla katsoa, että onko ne ottanut edelliset talviruoka-annokset, mitä on annettu, niin seuraavalle ruokakierrokselle pääsee sitten. Jaahas. No niin, eli homman nimi on sellainen, että tästä pesästä ja tuosta pesästä puuttuu vielä hapot. Näissä on nämä siitepölyn keräämät tässä vielä paikallaan. Ne ei ole ollut käytössä pitkiin aikoihin, eli en ole kerruttanut siitepölyä. Siellä on läppä, joka aukastaan, niin mehiläiset pääsee kulkemaan tuosta ihan vapaasti pessään, mutta nyt ne pitää ottaa pois nuo keräämetkin tuosta ja se myöten hän ihan ensimmäiseksi. Nämä on siis ihan ruuveilla tässä kiinni, niin ruuvit auki. No. Ruuveja ei jätetä tänne luontoon. Toisesta sama juttu. Siitepölyn kerruttaminenkin jäi tänä vuonna aika vähin, kun alkoi se kuivuus ja kuumuus, niin eipä nuo mehiläiset sit paljon lennellykään enää. En kehannut kerruutella. Silloin alkukesästä jonkun kerran otin, mutta se oli silleen, että oman käyttöön vähän sai, mutta muuten se jäi vähän laimeaksi. Okei. Pienet hermosavut sinnekin. Ei paljon.
Ei liikaa. Joo, nyt tähän olisi tehtävä lentoaukon pienennys, eli nyt kun tuo happo laitetaan, niin että se ei ihan liian nopeasti haihu ja tuuletus sieltä pesästä, niin supistetaan tää lentoaukko. Voipala. No ehkä aavistuksen vielä. Se on sen verran korkea. Kohan se nyt se ohje 15 neliösenttimetriä, köhän se nyt oli tuo. Ei niitä mitään kanssa käydä laittelemaan. Kunhan nyt sinne päin. Tässä on vähän enemmän liikennettä. Ollaanko miten hermona? Katsotaan. Suuttuuks hyö meille? On aika tiukka on. Tiukka on menee. Pikkusen tuosta otetaan pois Noin. Se vieläkin vähän pyssyy vähän kiinni. Sitä vielä. No, lukehan pois. Ei jää väliin. No, nyt taitaa mennä vähän liian tiukaksi pikkusen aukasta. No, se on ihan hyvä. Sitten viskataan happoliina sinne mehiläispessään. Pikkusen nostan tuolta kantta ja supsautan sinne savua. Ovatpa kitanneet kiinni tuon. Sen verran tuohon, että lähtee tuosta yläkehien päältä pikkusen mehiläistä siirtymään pois. Saadaan helpommin laitettuun tuo paikalleen. Ruoka-aste on tyhjä. Seuraavat ruoka-annokset sais tuoda. Hyvin ovat ottaneet chapuskaa vastaan. Pikkusen on kyllä kitaattu. No niin. Sitten otetaan tää happoliina valmiiksi. Kahon mennä on lämmin tulla, kun alkaa aurinko paistamaan eikä tuulkeen. Hiki valluu jo nuomalta. Mut joo, tätä vejetään nyt semmonen, mitä mä nyt sanoisin, tuuman verran tuosta. Kun olisi saanut vielä oikeenemman, ne ei jäisi sinne kantamaan. Nyt ei ole enää suojalasit käytössä, mutta tässä vaiheessa nyt ei ole enää semmoista riskiikään roiskumiselle, kun se on tuo happo immeytynyt tuohon liinaan. Täältä paljastuu meidän mehiläiset. Tässä vähän ruopasta tuohon näköjään pikkusen kittailtu, eli tuommoista NS villirakennetta tehty tuohon väliin. Otetaan nuo pois, niin eivät jää kohottamaan tuota happopussia. Sitten me laitetaan tää happo tänne. Pussi noin paikalleen. Eli se täältä takaosasta pessää sitten haihuttaa ja leviää tuonne joka puolelle. Kansi piele. Noin nikkäästi. Se on nyt sit siellä.
ruokaa pitää kyllä tuoda näköjään. Tosiaan hyvin ovat syöneet ja ottaneet sapuskat vastaan, niin kahtois huomenna sitten sitä. Mutta tästä nyt semmonen ohjeessa on, että pitäisi käyttää semmoista korokekehystä tuossa välissä, että olisi vielä enemmän sitä haihtumistilaa, se leviäisi paremmin, mutta itse en ole sitä käyttänyt. Eikä ole kyllä punkkiongelmaakaan ollut, että hyvin on tuo hapotus tehonnut. Mä joskus alkuaikoina kun tarhasin, niin sitä käytin, mutta aina oli ongelmia kun sen kehyksen laitto tai viimeistään silloin kun hapon laitto. Niin näiden ruokinta-altaiden kanssa, ainakin tämä malli, niin se loppui tuo syöminen. Ne ei, jostain syystä ne ei sitten halunnut nousta sinne. Se oli hirmu vaikeita. Aina piti houkutella niitä kaiken maailman tikkuja ja risuja viritellä ja paukutella niitä pesiä, että sai ne jotenkin vähän hermostumaan ja nousemaan. Mutta niin, se on nyt oikeastaan se syy, minkä takia en ole sitä korokekehystä käyttänyt. Eikä tuota ole kyllä punkkiongelmaakaan päässyt syntymään, että hyvin se on tehonnut. Onpahan vähemmän rojua aina pesille kannettavissa. Nämä oli tosiaan nämä nokkapihit, näillä on kätevä vettää tuo happoliina tuolta sitten ulos. Joo, eli tosiaan varroapunkin torjunta kyseessä ja Suomessahan nämä punkit torjutaan ihan tämmöisillä orgaanisilla hapoilla, eli muurahaishappoja ja oksalihappoja. Sitten niin, marras-joulukuussa tehdään sitten oksalihappotipuutus kansat tuonne punkkiosalla. Ne mehiläisille kuitenkin semmonen, sitä on Suomessa lähes kaikkialla ja enemmän tai vähemmän, eli ne on pakko tehdä ne torjuntatoimet tai muuten se lopulta pääsee kyllä leviämään ja tuhoaa sitten pesät ja leviää alueellakin enemmän ja enemmän, että jokaisen mehiläistarhaajan pitäisi huolehtia näistä, että kantaa vastuunsa sitten tässä asiassa, että ei päästetä punkkikantoja täällä leviämään. Mutta niin, tänään nyt sitten jatkuu. Me aloittelen linkoilemaan hunajia, eli toivottavasti nyt sitten mahdollisesti, en lupaa, mutta hyvä. En lupaa, mutta ensi viikolle, jos saisi jotain verkkokauppaan myyntiin, jälleen myyjillekin pitäisi toimittaa. Siellä on kyselty jo pitkään hunajaa, niin alettaisiin saada sinnekin sitä, mutta nyt sitten tulee vähän suurempaa määrää, kun lingotaan tää pääsato kerralla, niin aletaan saada tavaraa sitten myyntiin. Toki aina purkitukset ja muut ottaa omat aikansa, mutta silleen niin ei ole nyt ihan heti hunajaa kuitenkaan loppumassa. Tai no mistäs mietin, miten kova kysyntä on, että saattaa se loppukin. Semmonen odotus on kyllä, että sato ei ole niin hyvä kuin viime vuonna, vaikka viime vuonnakin se oli heikko. Suomessa on ihan ollut vissiin aika iso vaihtelualuetta, että miten on hunajaa tullut. Nämä sääolosuhteet on ollut vähän semmoisia, että jossain paikoin on satanut hyvin ja sitten sinne minne ei ole satteita osunut ja tämmöiset valtavat helteet, niin kuin meille ei niitä satteita sattunut, niin ei kyllä sitten paljon hunajaakaan ole tullut, mutta joo, tää on tämmöistä. Se on vaan mäntävä niillä aina mitä tullaan. Joo, mutta kiitoksia videon katselusta, niin palataanpa taas seuraavalla videolla. Ei kun morjes.